Veeti syö punaista chilipaprikaa. On hyvin herkullista. Älä vielä juo sitä maitoa, kun syö menemään. Nimittäin ensin syö ja sitten vasta saa panna maitoa, vaan sallitaan tämä ensimmäisellä chilinkokeilukerralla. Äläkä jää maistele, kun latki äkkiä ennen kuin se maistuu vekevälle, niin se on kaikista paras keino. Syö. Hyvä. No niin, sinne meni. Pikkupätkä jäi, vaan sallitaan se ekaa kerralla. Vähän meinaa irvistittävä, eikä tuo pahakaan. Naamaako norsun piippyppä? Nielehän se nyt, äläkä irvistele. Nielä se. Nielä se. Minä jään makustelemaan. Pistä kompostiin. Ei, kyllä se pystyy se syömään. Hyvä Veeti. Menikö ne? Nielä se. Niele. Mitä näköinen maijon kanssa nielaset vaan menemään, niin ei sitä tarvitse irvistellä. Kaikki nielaset maijon kanssa menee. Mikä koolanpyppä siihen ilmestyi? Niin. Kyllähän ne menee siellä. Hyvä Veeti.